Huomenta. Täällä kuvataan näköjään. Perhana olisi pitänyt auto pestä sitten. No ei voi mitään. Täällähän on kunnon talvikeli. Marraskuun alussa näköjään tulee lunta. Niin mulla on tässä muuten kunniakirja. Tää kunniakirja annetaan vuoden keimolalaiselle. Se on tänä vuonna Kirsi Kankaanpää. Tää on tärkeä päivä tänään. Kirsihan on meidän leidikapteeni ja tekee paljon vapaaehtoistyötä täällä. Ja hänet äänestettiin vuoden keimolalaiseksi. Tässä kunniakirjassa lukee, että Kirsi on tuonut positiivisella ja iloisella asenteella toimintaan mukaan rentoutta. Hän on ystävällinen, iloinen, aina toisia pelaajia kohtaan, esimerkillinen nuori nainen. Tänään annetaan tämä kunniakirja Kirsi, katsotaan miten hän tähän kommentoi. Ei muuta kuin moi!